Siinä mulla on tosiaan jasuverikoukkuja. Elikkä tämmösen pystyy lyömään sitten. Vähän saahan tuolta irti yksi. Tämmösen pystyy sitten jikialle lyömään. Mä palaan mitä verikoukkuja. Eri värisinä löytyy näitä jasuja. Ja tuota, se vaan laitetaan siihen pikkuleikarin kiinni. Tuommoisen viehen lukko. Nui. Siinä on se viehen lukko. Ja oho, sieltä tarttuu. Se laitetaan tuohon jikipiän juureen ja sitten vaan pujotetaan jiki läpi siitä. Noin. Nyt siinä on niinku setti palaamina. Ja sen pystyy tietenkin toisellakin tavalla tekemään. Ja näitäkin sitten kehitellään tuonne verkkokauppan myyntiin. Tää pystyy ostamaan niinku erikseen, niin jos haluaa tehdä, niin ostaa tätä vuosvariputkea. Näähän nämä on niinku viime talvenakin tehty tätä vuosvariputkea. Siitä vaan palaa ne. Tämähän loistaa V-alla tämä putki. Siitä palaa ne. Ja 12 tai 10 koukku on sopivin tuohon jikipiikettä. Ja vuosvariputki siitä. Noin tuohon. Pujotetaan tuohon koukkuun ja sitten samalla lailla tuossa leikari siihen. Viehen lukko pikkunen. Kiinni ja tuossa jikkiin kiinni. Tuohon jikipiä juureen ja pujotetaan tuossa jikiin siihen. Ja siinä on taas iskupiste alla. Ja kaksi tappoa. Joka on palaamilla verikoukulla. Tai sitten tekee fosforiputkesta itse. Kummi voi tehdä. Ja kummallakin kyllä toimii. Yhtä hyvin.